Meikäläinen on Freds PvP ja me kuvataan vähän Skywarsia niitä 5.3. Moro. Kakku! Saaks syödä? No tietenkään mä saan kokea. Mä sain 12. Mut tästä voi niin ei tästä puhutis voitkaan vielä. Mä pelaan muuten sitten 1.7, että älkää ihmetelkö kun lyön näin. Midissä ei oo melkein ketään. Eli eikö sulla mitään, eikö sulla yhtään blokkeja? Ei, on siellä. Se on melkein yksi blokki. Tälleen kanne rakentaa tätä. Ui jumaleissa. Jumalei! Pidä turvallista. Jumaleissa mies pitäisi turvallista. Miksi sä rakennat jäästä? Tule nyt tänne Novo. Tatti tutti 600. Hei no niin nyt me faittaa, nyt me mennään. Tatti tutti 600 reirektä tästä varmaan kuitenkaan. Tatti tutti 600, eiku Pipo rektas sen. Ei! Mä niin vaan oikeesti Skywarsissa. Mä rektasin ne molemmat. Itse asiassa loppujen lopuksi vaan toisen, mutta ei se haittaa varmaan. Mulla on hyvä. Mistä? Rips. Ehtiiks vetää? Se meni vaan tonne. Ihan sama oikot siellä. Pysy siellä Nobo. Onks sä midis? Mä tapoin. Hyvä. Saat hakee täältä kamaa. Ei sitä kuulu, en mä ainakaan kuulu. Miksi tänne tullut mies? Mitä? No, koska se on vähän vaikeeta erotella niin tosta kumpaa mä lyön. Hei, ollaanko me ainoat? Joo, me ollaan ainoat. Mites otetaan tää? Mä heitän sulle samat kamat kuin mulla on. Siinä on tommonen ja mulla on tää miakka. Paljon toi ottaa damaa? 5.2. Tääkin. Joo, aika tää reilu ja otetaan 3 shouppia. Ja mä tosiaan sit kuvaan tässä yhdessä episodissa 2 peliä aina. Mut joo, aloitetaan. Aloitetaan eri saarilta. Mä haluan aloittaa. No ihan sama, sä saat aloittaa täältä midistä. Mä aloitan täältä vaikka. Ja jos putoo, niin ei saa mennä veteen. Niin, mulla on puhuttu. Mulla tässä Älä pudota mua nyt. Mä vaan teen näin. Mulkin lagii tää servu nyt jostain syystä. Noniin, aloitetaan. Mulkin välkkyy. Aloitetaan. N. Y. T. Nyt. Älä jaksa. Tää tulee käyttää. Saa käyttää vaan please. Ei kun saa käyttää vaan souppia ja näitä asetta. Jonneilu. Joo. Mennään uuteen peliin vaan tän jälkeen kun mä voitin nyt tän. Sä oot siellä vanhassa vedessä, miksi? Että. Noniin, mutta oli ihan kieke. Mennään vaan uuteen nyt vielä. Vähän mulla on vaan tässä paljon. N. Y. T. Nyt. Ollaan samassa. Onks tää kakkumappi? Onks sun kakkumappi? Ei kun tää mappi. Onks sitä? Oot siellä. Meillä on toi yksi tyyppi välissä. Onko siinä oikein? Mä oon tässä niin kun katot. Ei kun just se toinen, jos on toi Kiki Gamer. Tuolla. Niin, on täällä. Joo, sieltä. Ja tää on tää servu. No niin, mäkin sain hyvää kamaa. Joo, pottuja. Tai no joo, mä en saanut mitään armoria sillä tavalla, mutta muuten aivat. Mä sain niin, tää chesti oli tuli täynnä. Hei muuten voisi joskus tehdä silleen, että trollaa täällä niinku täällä servussa silleen, että ottaa aina bedrockit ja laittaa ne tonne ender chestiin. Sitten kun niitä on riittävän paljon, niin vetää ne vaan silleen niinku, että saa silleen tehty itselleen just semmosen basein ja venaa vaan siinä bedrock baseissa niin pitkään kunnes peli loppuu. Mä en mene muuten tonne midiin. Ei, mä oon tän Keke Gamerin saarella. No tapas se. Eiku mä tuun toisesta, mä menen toisesta suunnasta. Miksi tää hyppää? Ota. Mä komboon se tuohon laavaan. Näet sillä. Esillä levis. Hei, onks sulla mulla mitään kamaa? Eikö muuta? Voit käyttää kypärän, niin tulis vähän tasaisemmat. Ei lennä laavaan. Ei tää vähän bottle of Mennäs. Hiukan.
Bötle of Öntsynttejä. Mä menin tuohon laavaan vahingossa. No mä käyn. Nyt kun mä putoon oikeesti tosta, niin mä ärsyttää. En halua vetää soukkaa. Vedän mieluummin Regeneration potun. Oota. Siinä on mies takana. Hyvä. Hei se tulee. Se hyppäs ohi. Nyt tukitaan vesi. Pystyykö tästä? No, varmasti. Onks tää taas 1v1 vaan? On. Mä tiedän miten tästä tulee reilu. Ota chestplate pois ja mä otan tämän kypärän pois. Eikö sulla ole 1,5 armor-palkkia? Joo, mulkin. Ja 4 soppaa vaikka. Ei mun pitää ottaa chesteistä vähän. Ja ei muuta kuin ase ja soppa. Ja mikä... Ota 5.25 ase. Ota puumiakka. Okei, kelpaa. Tai sä voit enchanttaa sen, ei... Joo, kyllä mä pystyn. Joo. Ei pysty. Ei vaan hajoamaton. No ihan sama, mulla on hajoamaton miakka. Nyt mä haluan aloittaa täältä midistä. No mä menen sitä. Tällä kertaa mä en aio vajaa jonneilla. Saaks vetää goblet? Otetaan molemmat yhdet goblet. Mä heitän sulle goblen, niin tästä tulee vähän edes jännempi. Noniin, vedetään goblet. Nyt mä vedin. Joo. Venätään, että tää regeneration kuluu pois. Ai nyt. Mulla on vielä hetki. NYT nyt alkaa. No. On mennyt regeneration pois. Nyt on joku PvP-areenaa tää. Mä teen tää tämmösen vähän. No ei mitään, kun fightti. Miks mä sit lopetin ton? Mitä mulla bugaa, mennään. Sä pysähyt mulla. Mitä on? What happened? Ei kombot! No niin, sä voitit ihan sama. 2 voittoa, nice. No joo, GG. Joo tosiaan, kiitos kun katsoitte videon. Muista painaa tykkänapia, tällainen veli tällä kertaa. Ja tilatkaa kanava, jos tykkäsitte. Mut joo, ei mulla varmaan sen enempää, mut se olisi niinku sen jälkeen, että nyt tämän videon jälkeen. Moi moi moi!